Yeah.
Ysiormien vierellä on sitten tapahtunut jouna onnettomuus. Siellä on tavaravaunu pudonnut kiskolta ja toisaalta alkaa sitten tavaravaunu toiselle kiskolle. Mihin? Se on siellä pesässä. Hallinnassa oleva. Se on pientä tuon. Thank you.
Toi on se yllätys vielä. Just joo, toi on se yllätys. Ei ollut yllätys. Toi on ollut kaksi kertaa. Nyt putkasi. Thank you.
mä oon pakko kuvata.